Morjesta vaan kaikille teille katsojille, Miklu täällä taas. Tänään meidän videon aiheena on nuorimpana sodissa kaatunut Mannerheim-ristin ritari Ahti Heino. Hän kuoli nuorena vain 20-vuotiaana poikana tehdessään itselleen jotain tärkeää taistellessaan isänmaansa eteen. Ahti oli siis yksi niistä monista muista sotilaista, jotka antoivat henkensä isänmaansa eteen, vaikka heillä oli elämä vasta edessä. Ennen kuin me lähdetään tämän videon pariin, niin painahan toi mun kanava tilaukseen ja heitä samalla yläpeukku videolle. Tän yläpeukun painamisesta tämä video toivon mukaan leviää mahdollisimman moneen korviin. Mutta mennäänpä nyt Ahdin tarinan pariin. Tuleva sotasankari ja Mannerheim-ristin ritari Ahti Heino syntyi syyskuun 20. päivänä vuonna 1921 silloin Suomelle kuuluneeseen Koiviston Vatvuoren kylään. Hän syntyi maanviljelijäperheeseen, joten tuon ajan tapaan Ahti kävi nuoruudessaan kansankoulun. Tämän kansankoulun jälkeen jatkettiin tuttuun tapaan kotitilan maataloustöillä. Nuoresta iästään johtuen Ahti ei ottanut osaa talvisotaan, mutta hän joutui talvisodan sytyttyä lähtemään evakkona sisaruksiensa ja vanhempiensa kanssa pois kotitilaltaan. Ahti perheineen suuntasi Carunaan, jonne monia muitakin evakoita vietiin. Nykyisin Carunan kunta on osa Sauvoa Varsinais-Suomessa. Tämä evakoksi joutuminen ja oman kotiseutunsa jättäminen oli suomalaisille kova paikka. Kaikki täytyy jättää taakse ja elämä aloittaa tuntemattomasta. Kaiken kukkuraksi monet menettivät kotinsa, kun talvisota päättyi ja evakkojen kotitilat jäivät vihollismaan puolelle. Kuvitelkaa itsenne kohdalle. Yhtäkkiä tulee käsky, että kotota täytyy lähteä pois. Mukaan saa ottaa suurin piirtein sen, mitä saa kannettua. Paluu kotiin ei välttämättä ole varmaa. Ei mikään mukava tilanne, eihän. Ahti suoritti armeijan vuosina 41-42 Luumäellä 5. prikaatissa. Hän palveli käytännössä koko jatkosodan aktiivipalveluksessa. Konepistoolimiehenä toiminut Ahti taisteli jalkaväkirykmentti 5. kanssa Villavaarassa, Petroskoissa ja Krivillä. Ahdin tiestä sotapolulla on valitettavan niukasti tietoa, nimittäin ensimmäinen tieto, mikä mulla tuli vastaan Ahdista, on hänen haavoittuminen 21. syyskuuta vuonna 41 Villavaarassa. Ahti oli joukkojensa kanssa selvittämässä paikalle muodostunutta mottia, jolloin hän haavoittui vaikeasti selkään. Tämän haavoittumisen jälkeen hänet nimitettiin Mannerheim-ristin ritariksi numero 27. Mannerheim-ristin ritariksi nimitys tapahtui 19. lokakuuta vuonna 1941. Seuraavaksi suora lainaus hänen nimityksestään. Ylipäällikkö on 19.10.41 nimittänyt Vapauden ristin toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi sotamies Ahti Heinon, joka sodan alusta alkaen on toiminut komppaniansa iskuryhmän konepistooliampujana, ollen kaikissa komppanian hyökkäyksinä ensimmäisenä vihollisen kimpussa. 26. elokuuta 1941 hän komppaniansa hyökätessä vihollisen haupitsipatteriin esitti Ahti ratkaisevaa osaa vihollisen tuhoamisessa. 21. syyskuuta 1941 Ahdin komppanian ollessa puolustuksessa Villavaarassa hän naapuripataljoonan selvittäessä muodostunutta mottia liittyi oma-aloitteisesti hyökkäykseen, toimien erittäin reippaasti ja rohkeasti hyökäten konepistooli kädessä. Ensimmäisenä ja täten ratkaisevalla hetkellä, jolloin hyökkäys oli muuten tyrehtymäisillään. Ahti veti vieraan pataljoonan perässään voitokkaaseen ratkaisuun itse vaikeasti haavoittuen. Ja tuolloin Ahti haavoittui siis vaikeasti selkään. Ahti sai tiedon tästä ritarinimityksestä, kun hän oli sotasairaalassa kuntoutumassa tästä hänen haavoittumisesta. Tammikuussa 1942 Ahti oli kuntoutunut ja hänet ylennettiin korpraaliksi hänen palatessaan rintamalle. Ei mennyt kauaakaan tämän korpraalinimityksen ja rintamalle palaamisen jälkeen, kun Ahti kaatui Krivin torjuntataistelujen loppumetreillä. Hänen kantakorttinsa oltiin kirjattu kuolinsyyksi ampumahaava päässä. Jonkin verran näitä videoita tehneenä ja sotahistoriaa lukeneena Ahdin kaatuminen on yksi surullisimmista tapahtumista, joista kuulen. Suomen oma tykistö tuli jäi lyhyeksi, ja valitettavasti tästä johtuen omat granaatit tulivat suomalaisten niskaan, ja tässä tilanteessa Ahti kaatui. Näin vain 20-vuotiaan ikäisenä yksi Suomen maan sankareista kaatui.
Hän oli myös ensimmäinen kaatunut Mannerheimristin ritari, jonka kaatuminen pystyttiin varmistamaan. Todella nuorena hän joutui jättämään tämän maailman, tehdessään kaikkensa isänmaan eteen. Ahti Heino haudattiin hänen syntymäkylänsä Koiviston sankarihautausmaahan. Valitettavasti Neuvostoliitto sai alueet itselleen sotien jälkeen, ja nämä eivät osanneet osoittaa minkäänlaista kunnioitusta sotasankareille. Tuo hautausmaa jyrättiin nimittäin matalaksi muiden itänaapurin mielestä tärkeämpien hankkeiden tieltä pois. 90-luvulla kuitenkin itänaapuri heräsi ja yhteistyössä Suomen kanssa Karjalan haudattujen suomalaisten sotasankarien vuoksi on pystytetty muistomerkkejä ja sankarihautoja on kunnosteltu. Sellainen oli nuorena kaatuneen suomalaisen sotasankarin tarina. Rauha hänen muistolleen. Ahti oli yksi niistä kymmenistä tuhansista nuorista miehistä, joka antoi henkensä isämaansa eteen. On sydäntä riipasevaa ajatella, että hän lähti niin aikaisin, ja hän ei ollut todellakaan ainut, jolla oli tämä sama kohtalo. Hänen elämänsä oli vasta alkamassa, ja kaiken hyvän piti olla edessä. Toisin kävi. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Muistahan, että tämän videon lähteet ynnä muut tiedot löytyy tuolta videon kuvauskentästä. Käyppä sieltä katsomassa, että mistä tämän videon tiedot on saatu. Mutta tää oli tällä kertaa tässä. Heitähän se yläpeukku videolla. Kiitos vielä ja se on morjes.